Moikka kaikille ja hei, nyt pistetään tossua toisen eteen ja vauhtia tähän vappuun. Mun nimi on Koiviston Kati, Mikael Tuominen ja tällä hetkellä pistetään nyt sitten vähän tossua toisen eteen ja lähdetään juhlistamaan vapputunnelmia. Ja saat pyörättää hartiat taaksepäin ja tähän seuraava iloinen, ihana tanssituokio on kuulkaa meidän käsialaa ja juuri sinulle päästään porukalla liikenteeseen. Pistetään biisit soimaan ja lähdetään nautiskelemaan. Ei muuta kuin kädet ja jalat lähtövalmiiksi. Lähdetään hakemaan jaloille rytmi. Tää tanssi on itse asiassa book, mikä on äärettömän helppo. Ja kädet tänne. Meidän matka vasta alkaa. Jalat tekee rytmiä. Nyt kun sulla on rytmi, lähes tekee eteen ja taakse. Loppua en tuu saamaan. Kaukana poikaan himasta. Hyvä selkeä rytmi. Laitetaan toinen jalka. Saisko jo ekan tuopin alas? En saakaan et vuosia takas. Suomi rakas saa kuosittaa. Vieläkin ratis vaan suorittaa. Karkuun kaamoksesta saako tyyliin. Ja saa nostaa jalkaa niin paljon kuin sopivalta tuntuu. Hei, otas toinen jalka. Nyt. Reisutarinoita. Ja hei, saa laulaa mukaan. Aamun vapinoita. Eksy, nyt on Porin poika. Mennään. Ja matka jatkuu Joensuusta länteen. Kuopiosta pohjoiseen. Jalat napsahtaa ja sormet napsahtaa. Painan puita uuniin, syvemmälle skutsiin meen. Rytmipaikalla. Ikuinen vappu, takapenkil jatkuu, halutaan ja hartiat. Ja sormet. Kädet sivutoista. Painan puita uuniin, syvemmälle ihanaa vappuenergiaa. Eteen ja taakse. Junalaiva flygariin, otan tää pysäkin. Sopiva rytmi. Hei, nostas vähän jalkaa. Lähes toinen jalka. Enää ei tee millään tie muistuttaa pöllön silmää. Täällä on rämmittävä, onneks meil on Findassa lämmittävä. Paska haisee ja panjot soi, joku vessassa vaikeroi. Ei muuta kuin jalat liikenteeseen. Toinen jalka. Reissutarinoita, tyhjiä varikoita, aamun vapinoita. Jalat pysyä. Porin poika. Mennään sivulle. Ja matka jatkuu Joensuusta länteen. Rintakehä hyvin auki. Ja ei muuta kuin jalat rytmiin. Ei enää duuni, painan puita uuniin, syvemmälle skutsiin meen. Ja sit ihan paikalla. Ikuinen vappu, takapenkil Sit hartiat ja sormit tällä. Yes, kädet siukaan. Ei enää duuni, painan puita uuniin, ja hartiat. syvemmälle skutsiin ja sit sormet ihan rentoksi. Ja matka jatkuu, kädet siukaan. Kuopiosta pohjoiseen. Ja sit sormet tällä. Hop. Ei enää duuni, painan puita uuniin, hartiat ihan rentoksi ja sormet tällä. Ikuinen vappu, takapenkil jatkuu. Kädet auki ja hartiat. Jes, mahtavaa lähteä perin kiertämään. Tästä se lähtee. Sovittele hartiat ja kädet ihan rentoksi. Jes, hei, loistava, oikein hyvä. Tästä lähtee kuulkaa hyvin vauhdikas vappu liikenteeseen. Ehdottomasti. Mukavaa vappua kaikille. Jes, hauskat vaput.